puhuit kuin sultaani, mutta vanhaa se piti unohtaa. Raha tekee kunnon miehet poiksi. Tuhottiin metsät ja tuhottiin harju ja muuttuisi reuna taho, ketä tarjoo. Mitä sä aiot nyt? Miten se selviytyy? Mihin se oikein uskot nyt? Kun tuo vanha maa piti tuhota. Se olit niin kuin toisetkin. Otit mitä annettiin. Tulit ehkä rikkaaksi, mutta vanhaa piti unohtaa. Raha tekee kunnon naiset hoiksi. Tuhottiin metsät ja tuhottiin harju ja muuttuisi reuna eikä harju. Tää on omistettu kaikille yltiökapitalisteille, mitä ikinä ovat. Liberaalikapitalismi on minun mielestä yhtä kuin totalitaarinen kapitalismi, näin se vaan menee. Nyt ammutaan pankkureilla. Realismi, paska tarvii loppua, tässä vaan mouhoa. Huoltomaailma loppua, paisun pisteeseen kriittiseen sivilisaatioon. Kusetettu kuin PTC-provokaatio, joka